Tervetuloa Bilot TV-studioseen. Mulla on tänään paikalla erityinen henkilö, meidän kaikki Bilot-toimistolla käyville, eli yksi varmaan toimiston tykätymmästä ja pidetymmästä henkilöstä, eli Heini Karjala, tervetuloa. Kiitos. Haluatko kertoa meillä kuulee, että kuka olet ihan lyhyesti ja mitä teet täällä? Mä oon Heini Karjala ja mä oon meidän hallinnollinen koordinaattori. Mutta mun toimenkuva on aika laaja, että teen vähän kaikkia laidasta laitaa. Yritän pitää huolta täällä vähän työntekijöistä ja sitten myöskin tästä toimistosta. Teen matkajärjestelyä ja laskunkiertoa, vähän sinnekin puolelle hypätään ja HR-toimintoja ja yleisesti niin kuin myös hyvinvoinnista on kiinnostunut ja haluan myöskin, että täällä muutkin ihmiset olisivat siitä kiinnostuneita. Joo. Hienosti vastattu, koska tämä oli itse asiassa kertaan kuulijoille myös, tämä oli hieman kompa kysymys, kun mä tiedän, että sun niin monta rautaa aina tulessa, että mä vähän testasin, että osaatko itse edes niin kertoa, että mitä teet. Niin, mä näen myöskin näin, että sulla on paljon tämmöisiä kehityshankkeita aina niin päällä, että mä oon vähän niin ihmetellyt itsekin, että miten hyvin sulla pysyy nämä niin kaikki raudat käsissä niin sanotusti, että täällä on työpöydät on uusittu, täällä on keittiössä on uusittu vähän kahvivalikoima, keksivalikoimaa. Jakkarat. Jakkarat on uusittu. Respo on uusittu. Yksi neukkari on uusittu. Eli lista tuntuu vain niin kuin jatkuvan. Joo, se on. Tälläkin hetkellä on pari asiaa tuolla. Respa ei ole vieläkään ihan täysin valmis, mutta koko ajan siellä on jotain. Että sanotaan, että mun mikään työpäivä ei ole tylsä eikä samanlainen. Et mulla on joka päivä kyllä niin kuin ihan koko ajan työtä, että mun ei tarvitse peukaloita pyöritellä. Ja se, että miten nämä kaikki pysyy, niin sillä lailla vaan, että tämä vaatii mulle ainakin tosi paljon niin kuin muistikapasiteettia, että mä muistan asioita. Mä muun muassa muistan monen osoitteen tulkoilta meiltä, ja, koska siis hallinnoin meidän etuja, niin sitä kautta. Mutta kyllä, ja sitten mulla on tuolla semmoisia pieniä muistilappuja päivänä, että mä teen yleensä siinä päivän aikana myös luon mulle semmoista taskilistaa, että muista tää, ja koska mulla tulee ihan lennosta, ihmiset saattaa tulla mun luokse, että hei, niin teetkö tätä, hoidatko tätä, ootko huomannut tämän, niin kyllä se vaatii paljon. Kyllä. Ei, mutta hienosti, tämä äsken näyttää toimivan, että ulkopuolisen silmin niin sanotusti. Mitä sulla on nyt kehitysputkessa, eli mitä meillä sopii odottaa tässä tämmöisiä niin kuin... No se respa ei ole vieläkään siis täysin valmis, että se on mulla tuossa edelleen vähän työn alla. Ja sitten meillä on odotettavissa uutta jääkaappia keittiöön, koska se ei pidä kaikkea kylmänä. Ja sitten myöskin olen menossa tuossa marraskuun aikana tutustumaan tuonne kaffaroosterille, jolta meidän kahvit tulee, niin vähän kahvilaitteisiin, että katsotaan, että onko heillä tarjota jotain meille sopivaa kahvilaitetta. Tämä on muutama juttu nyt tässä. Joo, hetikäs. Tämä kuulostaa mielenkiintoiselta, kuten näitä aina tulee. Mä haluaisin kysyä vielä semmoista, että sun näyttää olevan monessa asioissa, nyt näistä tavallaan kehitysasioista, mitä teet, niin on tämä työntekijän niin kuin, hyvinvointi on niin kuin, hyvin lähellä läsnä. Kuten sanoin, tämä yksi meidän neukkari, niin on muutettu kuntosaliksi, niin mistä tämä jää? No siis ylipäätään mä oon tosi kiinnostunut siitä hyvinvoinnista mun toisen ammatin kautta, että oon siis myöskin personal trainer. Ja ylipäätään se oli aika huonolla käytöllä se aikaisempi neukkari, silloinhan se oli tää tällainen parturi. Ja itse asiassa ihan alkuperäinen ajatus varmaan lähti Eveltä, että tämähän voisi olla niinku semmonen joku niin kuin kuntosalityyppinen. Ja sitten siitä se lähti sit jalostumaan se ajatus, että sitten mä olin miettinyt, mitä siellä voisi olla. Sitten, ja sitten tuli nämä balanssituolit ja puolapuut ja kahvakuulat ja muut sinne. Ja näin, mutta joo. Se Hikolle vähän tässä palaverien lomassa. Se on mun mielestä oikein, se on hieno idea. Loppuun vielä sellainen kysymys, että nyt kun puhutaan tämmöisestä eläimestä, niin meillä on tämä IT-asiantuntija, niin jota varmaan nyt tunnet todella hyvin katsoen tätä päivittäistä touhua, niin mikä pitää tämmöinen IT-eläimen tyytyväisenä ja itse asiassa ylipäätänsä, mitä tämmöinen eläin on? No toisinaan hyvin yksinäinen eläin, eli on siellä omassa pienessä sopukassaan ja saattaa olla siellä hyvinkin keskittyneenä tekemään
työtään, mutta mikä heidät pitää liikkeessä, niin on selkeästi niin kuin se kahvi ja keksit, eli niistä pitää hyvä huoli. Mutta sitten myöskin ehkä, että heillä on virikkeitä, sitä he kaipaa, että ei saa tylsistyä, että yritän myöskin sitä puolta pitää yllä ja myöskin välin heittää hyvää small talkia, että he pysyy vireessä, ettei mene liian alavireiseksi toiminnaksi. Kyllä. Ja tässä mun pakko sanoa, että tässä olet kyllä onnistunut hienosti. Mä voin sanoa, että tämä keksi ja kahvit tavallaan tarjoilu tai että varastojen täydellinen on toiminut paljon paremmin kuin varmaan itse asiassa lääkevarastot nykypäivänä. Että siinä olet onnistunut ja pidän mielelläni jatkossakin näin. Jes, mun mielestä tässä vaiheessa on hyvä niin kuin kiittää. Mä haluan oikeastaan paljon kiittää sinua, että tulit paikalle kertomaan näistä. Niin katsotaan jossain vaiheessa sitten, kun näitä kehitysideoita vaan tästä tulee, että otetaan uusi haastattelu jossain vaiheessa. Kiitos, kun tulit. Kiitos. Ja kiitos myös teille katsojille, että tästä jaksosta niin nähdään taas uudestaan. Moi!